Mä pystyn. Tiesin, että liikunta tekee hyvää. Lautasmalli, unirytmi, joo. Mutta mitä jos tuntuu, ettei pysty tai halua? Kuulin mun hoitajalta Rauli-toiminnasta. Onhan näitä, ajattelin, mutta lähdettiin silti alkuhaastatteluun. Siellä mut otettiin vastaan yksilönä ja kuunneltiin. Kerroin, että sosiaaliset tilanteet jännitti ja että lähteminen oli vaikeeta. Ne kertoi, että sinne voi tulla sellaisina kuin on ja ettei mihinkään pakoteta. Niin mä lähdin mukaan. 4 kuukautta, 2 viikossa. Kokeiltiin erilaisia liikuntalajeja saman porukan kanssa. Aina en saanut mentyä, mutta silloin kun menin, yllätyin positiivisesti. Pikkuhiljaa oma rytmi ruokailuun ja liikkumiseen alkoi löytyä. Nukuin paremmin ja mieliala kohosi. Rauli-toiminnassa tiedetään, että ongelma ei ole tiedon puutteessa, vaan toimintaan ryhtymisessä. Oikeasti riittää, että ottaa itselle sopivia askelia oikeaan suuntaan. Ja kun sen tajuaa, vaikutukset leviää moneen muuhunkin asiaan. Lopulta mä aloin odottaa ryhmäkertoja. Haluan sanoa, että kokeile. Säkin pystyt.